tarkemmin ottaen tämän kesän teostomaksut. Ja voidaan tarkentaa se ihan biisiin ja radiokanavaankin, koska nykytekniikka on niin ihmeellistä myös tuolla teostolla. Eli itse ihan omin voimin olen tälle tullut. Pieni sananen tartunta magiasta. Minua nimittäin varoiteltiin tänne puhujaksi tulemisesta, mikä itsessään on jotenkin kuvaavaa tälle ajalle. Ja tietenkin se varmaan eniten johtuu Velho Virtasesta, että ihmiset pelkäsivät, että minkälainen leima tästä minulle nyt tulee, kun Velton kanssa olen samalla lavalla. Vaikka Velton biisiäkin on omillakin levyillä coveroitu. Ei siinä mitään ihmeellistä ole. Mutta esiintyvänä muusikkona mä tiedän ihan kokemuksesta, että vaikka esiintyy samalla lavalla Lemmy Kilmisterin kanssa, niin se ei tarkoita sitä, että siellä sun takahuoneessa on yhtä paljon seksikkäitä bändereitä kuin Lemmy. Se ei mene se asia sillä lailla. Ja vaikka lämpärinä on suomenruotsalainen porvarikorebändi, niin se ei tarkoita, että sä itse oot välttämättä porvari tai kannatat pakkoruotsia. Se ei myöskään toimi sillä lailla.